No niin, tervepä terve. Nyt mä en hirveästi puhu tällä kertaa myynnistä, mutta puhutaan mieluummin siitä, että miksi ihmiset eivät käytä kelloa enää töissä. Ja älykelloa ei siis niin kuin mun mielestä tässä tapauksessa niin kuin lasketa. Se on yleisesti se, että mä näen kellonajan niin kuin puhelimesta. Ja sitten siinä on se, että siitä tulee vaan niinku sitä ruutuaikaa. Ja sitten kun se on vaikka silleen, että kun sä vilkaset siitä puhelimesta sen kellonajan, niin samalla sitten sä voit, että mä voisin katsoa sitten Instaa, sitten mä voisin katsoa Snapiin, niin sitten mä voisin katsoa vähän uutisia, ja sitten mä voisin katsoa vähän TikTokia ja kaikkea samalla. Ja sitten on kaksi niinku mennyt sitten niinku semmoinen 20 minuuttia. Et normaalisti, jos sä katsot niinku kellon niinku näin, paljon tuohon meni aikaa, 2-3 sekuntia. Se vaatii siis katsoa se vielä nopeammin. Sekunti. Sen sijaan, että sä katsot sen niinku tosta, niinku, oppas tulla viestiä, että niinku, se ei ole tehokasta. Ja mun mielestä, sä voit tietenkin olla eri mieltä, jos sä haluat, mutta siis mun mielestä kello on kuitenkin niinku osana tyylikästä pukeutumista. Ja sitten se kuitenkin täydentää just sopivasti niinku asukokonaisuutta. Ja sitten samalla vaikka viestittää niin kuin maailmalle, että mistä sä oot oikein niin sit tehty. Että voidaan myös puhua niin kuin vaikka statussymbolista. En mä käytä niin kuin sitä niin kuin sanaa, mutta mä väitän niin kuin siis tykkään kelloista. Ja mun mielestä tämä on mun mielestä niin kuin tärkeä aihe niin kuin puhua, ainakin niin kuin lyhyesti. Että siis aika paljon siis myös niin kuin spekuloidaan niin kuin kellon arvon suhteen niin kuin investointina, joka nyt on tietysti ihan niin kuin kiva juttu. Et siis sä voit tehdä niinku toistenkin niinku, mitä sä niinku haluat, mutta aika monesti minulla on niinku sanottu, että minkä takia mä tykkään vaikka Piaget tai jotain vaikka Urwerkin tai Roger Dubuin kellosta. Että miksi niinku ostat sen, koska sehän menettää niinku arvonsa nopeasti. Et mitä väliä sillä siis niinku mun mielestä niinku on. Et tärkeintä on, että se ostaa semmosia kelloja tai semmoinen kello, tai siis itse asiassa niin mitä tahansa hyödykettä, siis niin mistä se niin tykkää. Et se voi olla vaikka niin teepaita, jotkut tykkää vaikka valkoisesta teepaidasta, jotkut tykkää sinisestä, jotkut niin mustasta. Et se niin sit siinä vaiheessa niin ajattelisit silleen, että jos mä ostan nyt valkoisen teepaidan, niin menettääkö se niin nopeammin arvoa kuin musta teepaita? Ellet saa oikeasti joku kellodiileri ja sä yrität niinku tehdä rahaa sillä, mutta siis jos me nyt laitetaan niinku se sivuun, että siis vaikka siis Rolexit ja Audemars Piguet ja Patek Philippe, niin ne on hienoja ja ne on tällä hetkellä niinku sitä kuuminta hottia, siis ei noiden ulkonäkö, se on semmoinen klassinen, mutta ei noiden niinku ulkonäkö olisi siis niin kivaa kuin noiden edellä mainittujen brändiä, mitä mä tuossa sit mainitsin. Että entistä niin kuin harvemmin ja harvemmin mä näen itse asiassa, niin kuin vaikka sitten, ehkä niin kuin vielä jotkut mua 10 vuotta nuoremmat tyypit vielä ehkä niin kuin pitää niin kuin kelloa, mutta en mä niin kuin näe enää sitten niin kuin niin kuin sitä nuoremmilla sitten niin kuin oikeastaan niin kuin enää yhtään, että sitten jos nyt jotain mua 15-20 vuotta niin kuin nuorempia tyyppejä, niin harvemmin näen, siis siellä on aina sitten niinku sit älykello. Ja sitten jos sä ostat niinku älykellon, ja sitten jos sä mietit vaikka sit silleen, niinku, että mikä niinku nostaa sitä kellon arvoa, niin siis se ei ole ainakaan niinku älykello. Että sehän menettää arvonsa niinku heti, ja todennäköisesti se ei enää toimi itse asiassa niinku 5-6 vuoden päästä. Että se akku on joko kokonaan sökö, tai sitten siinä on sitten semmoinen juttu, että sitä voi enää sitten niinku päivittää, että nykyään kelloakin tulee niinku erityyppisiä päivityksiä. No joo. Et sitten jos sä ostat niinku vaikka hyvän rannekellon, niin on semmoisen niinku oikean normaalina rannekellon, niin ei se tarvitse niinku huolehtia niinku noista asioista. Et okei, totta kai ne niinku siis sillä tavalla niinku maksaa, mutta sitten taas jos sä koet niinku ajan seuraamisen niinku tärkeäksi, niin pitäisikö siihen ehkä sitten vaikka pikkusen niin sit panostaa. Ja sitten on muutenkin tehty itse asiassa sellainen niin tutkimus, että nämä ihmiset, joilla on kello, niin kuin semmoinen niin rannekello, ne on niin aina enemmän niin ajoissa paikalla. Vaikka ihmiset niin sanoisin, että sä voit katsoa sitten, vaikka siitä sun älypuhelimesta niin sit sen ajan, niin todennäköisesti ne ei ole niin usein ajoissa paikalla,
olisi vaikka työssä tai vapaa-aikana tämmöistä niin näin, kun sinne ei olla niin kello ranteessa. Mutta nämä oli nyt niin nämä jutut, mitä mä halusin niin sanoa tästä. Jos tämmöiset videot, niin jos sä tykkäät tämän tyyppisistä niin videoista, mä voin tehdä niin niistä lisää, vaikka kelloista tai muutenkin. Tunnen jonkin verran kelloharrastajia, jos voin jotain niin vaikka kysellä niitä, että just ne haluaisi tulla tänne näin ja keskustella niin näistä asioista. Mutta hyvä, tämä oli tässä. Tilaa kanava ja jos tarvitaan apua niin myynnissä, niin ota yhteyttä tuota kautta, niin järjestetään tappaaminen. Ei muuta kuin moikka, moi moi!